Barsa on meidän. Nyt ota sen neuvosto. Ei noin huonoa. Ota englannista. Ota, missä on? Ota Tää. Okei. PSG sieltä. Missä? On. Ei. Onks tää siinä? Hei. Näin siinä. No niin, ja siinä se. Ja nyt te mut cancel, kick off. No. Alright. No mäkin yritän tehdä vähän videota. Koksit käyttää. Sä oot toi sininen pilkku sopiva. Hei. What? Missä mä? Sulla on pallo tällä hetkellä. Sulla on toi sininen pilkku. Syötä. Mä menen ite läpi. Syöttelee. Okei, tästä nyt mä syöttelen. Ja se voi liukkaroida sit. Te oikeesti menette väärään suuntaan. Mä aion tehdä tästä vaikka sellaisen niinku kokonaisen pelivoita. Tää ei lopu ikinä paitsi sitten kun tää peli loppuu. Tää. Siinä. Ui. Tähän. Mallille. Jordan, sä oot edessä. Tähän äkkiä. Ei. Meni syöttää just. Siinä. Melkein. Ei. Ei, no. Hei Aaro, haittaako jos mä laitan tän nettiin? Tää? Haittaako jos mä laitan tän nettiin ja kaikki voi nähdä sen? Joo. Ai mikä? Haittaa. Ei haittaa. Hyvä. Mut ei mun kasvoja saa olla. Joo. Mun kasvot saa tietenkin olla. Tähän. Siinä. Syödä. Ottaa. Ei. Älä ästi mene tää. No, siinä oli kasvevin kasvot, mutta Aaro ei näe. Kato. Oho, missä Aaro? Tuolla on Aaro, mutta sen kasvoja ei näe. Vieläkin no. Mä haluaisin saada sen ja tehdä maa. Mitä? Mitä ajattelet? Kannattaisiko ottaa breikki? Oikeesti. Vähän huono ohjaaja. Kannattaisiko ottaa breikki siis aika... Vähän huono ohjaaja, kattokaa. Älä. Joo, näin. Missä mä oon? Ai täällä. Näitte kun joku on tehnyt maalin. Joo. Ui. Vähän aikaa. Melkein sen teit. Ei. Vitsi. Oh no. Arhuus just äsken. Ei! Mitä tuliks? Kummalle? Häviö. Tähän. Voi! Just saitte pisteen. Nyt tulee maali. Me ollaan Barsa. Eikä PSG. Come on! Come on! No sillä aikaa mä käyn vähän nukkuu. Tähän. Tänne. Täältä on parhain. Kattokaa Aina tähän. sillä aikaa kun noi pelaa FIFA. Ei. Yes. Syödä. Vedä. Hello. Kakka. Hello. Ei, tämä tos. Milloin pitää lähteä? En mä tiedä. Tää uija kokkeli. Oikeesti. Tää on musta. Aaro. Tää on hieno. Tää on huono ohjaaja. Syödä. Keskellä. Vedä. Oi! Ei! Miksi sä vedit? Sit olis vetänyt. Koska mä halusin vetää. Ei! Watch. Eka puoli aika. Jes, puoli aika. Mekin voidaan vasta... Ai, ei voidakaan. Ei tänne. Ei! Syödä. Keskellä. Okei. Vedä. Mä olisin On sallittu niin paljon peliä. Aaro! Mä en halua kuulla näitä sanoja mun YouTube-videossa. Mä otan siihen vaikka semmosen... Mulla on puhakko tässä mun ohjaamista. Niin, kato.
sitten... Onks mä nyt pelaaks mä yksin? Joo. Et oo tosissas. Mulla on pakko kato. Joo, eli Aaro just hävisi tän matsin. Jäikö tulla pakko-ohjelmasta? Nyt Messi! Mutta muutenkin ootte häviämässä. Ei kun en oo! Mä oon mukana. Missä mukaan? Pelipiip. Kuka sanoo pelipi? Näin. Noin. Nyt mä oon mukana. Täällä on suuri kelloja. Kato nyt mä oon tossa. Mä oon mukana, jes. Ja missä mä oon? Ai tuo. Hei! Ei. Mitä? Mä haluun tähän. Tähän. Tän. Syötä. Ois pärr! No! Pistä kakka. Ne voittaa. Tähän. Nyt tulee maali. Joten ne aika... Mitä sä nyt? Mä en ollut edes. Tänne! Se. Ei syötä, kun sä otti multa. Kasveet! Tää. Vaara otti multa pohut sinne. Mitä oot tuikin? So close. Ei mä anta sen. Mä otan sen. Nyt on kala. Onko se sun puhelin? Kenen puhelin? Jonkun puhelin soi. Ei mun ainakaan. Pikkaat mulle. Anna nyt se! Se tekee maali! Onkohan se muu? Ei ainakaan... Mun yksi kaveri yritti soittaa. Kuka se on? Ravi. Robin Hood! Ai se Robi, joka tekee niitä lauluja. Niin mun yksi kaveri. Sori tosta pikkusta Ei. pikkusta. Osa 2 tästä samasta. Lais Väijän tapaisi jonkun, joka nimi on Robin, niin tuli se hullu. Oikeesti. Tänne se! Yes! Yes! No eikö hävitä tämän matsin? Joten Ai sulle. ensi kerralla. Mä en nyt, mä oon meillä kaveri, mutta ehkä tänään juoksus, koska myöhemmin. Aaro! Moikka. Tähän! Se tekee maalin! Aikoo voittaa. Mä tuun nopee. 10. 10. On nätti kännykkä. 3 goolia. Nyt lähtee. Mä teen suoraan maali. 7. Moro. 6. Joo, teet suoraan maali. 4. No! Älä hyökkää mun! 2. Mä en oo sua edes. 0. Ja tää video oli tässä.